No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin puhua tämmöisestä uudesta kamerasta, minkä mä hommasin niin kuin sitä varten, että mä tarttin sellaisen kameran, jota mä pystyn käyttämään niin kuin luonnossa kuvatessa, joka on mulla aina messissä. Eli kun mulla ei ole silleen älypuhelinta ja mä en ole silleen hommaamassa enää, mulla joskus oli, niin mä ajattelin, että mä nyt hommaan tämmöisen ja mä otin tämmösen mallin SX740 ja Canonilta. Ne syyt, miksi mä hommasin tän, niin oli toi luonnossa kuvaaminen, eli se inspiraation kerääminen piirtämistä varten. Ja muutenkin inspiraation kerääminen sitä varten. Ja sit se, että mä saan parempia kuvia noista mun niinku taideteoksista. Ja sit se, että tässä on tämmönen 4K niin kuin videokuvaus, eli jos mä haluan kuvata tosi hyvällä laadulla tai niin hyvällä laadulla kuin tää nyt sit saa, niin sit mä voin kuvata tällaiset kans videoita. Ja tässä on tämmönen flip up screeni sitten kans, että täällä voi sitten vlogailla mahdollisesti, mutta tää on tosiaan tää, millä mä tätä kuvaan, tää mun Canonin videokamera, niin tällä mä luultavasti tuun tekemään niin kuin enemmän tietysti mun videoita. Mutta mä nyt ajattelin, että siellä oli myös semmoinen malli, semmoinen SX730, niin siinä taas ei ollut 4K, se olisi ollut 50 halvempi, mutta mä ajattelin, että mä nyt otan ton 4K tohon, koska sit tästä on jotain hyötyä kanssa tälle mun videointijutulle, mutta niin kuin huomataan, niin tässä mulla ei ole tässä muistikorttia vielä, koska mulla ei ole tässä muistikorttia vielä. Tässä on pitkä putki. Voidaan huomata, mulla ei ole tässä vielä mitään asetuksia edes, mutta tosiaan me voidaan huomata, että tässä on pitkä putki, mutta Mitä mä olin selittämässä? Siis mä olin selittämässä sitä, että mä hommasin tähän 64-gigaisen kortin 4K-videokuvausta varten semmonen joku SanDiski, mutta se ei tullut tuossa samassa paketissa. Että näin. Vitun tyypillistä. Toivottavasti tulisi sitten vaikka niinku postilaatikko tai jotain. Mutta niinku tämmönen kamera tuli nyt hommattua. Mä teen sitten parempaa videoa tästä niinku verrat. Mä otan videoa tästä 4K:lla, täällä 1080p:llä, täällä millä mä nyt kuvaan, niin sitten vähän vertaan niitä. Ja sitten mä laitan siihen kanssa niinku näitä esimerkkikuvia. Että mä korvasin, tai siis minkä mä hommasin tän niinku korvaamaan, niin on tämmönen Sony point and shoot. Tää on ollut mulla tosi kauan, niinku sanotaan, että melkein joku 5 vuotta salaja ollut toi kamera, niin mä hommasin tän nyt korvaamaan sen, että sille. Mut joka tapauksessa voi olla, että en mä tiedä, mä nyt en oo tämmösiä vlogityyppisiä videoita tehnyt, mutta ehkä mä täällä voisin niinku ajatella jotain semmostakin, tässä on ilmeisesti kanssa salama. Ja noin. Mutta mun pitää setuppaa tää kuntoon ja katsoa miten se kulaa. Nyt mä joudun käyttää tätä mun tommosella 16-gigaisella kortilla sitten, mutta eiköhän se sieltä ilmesty se 64-giganen kanssa sitten. Mutta vaikuttaa niinku build quality tosi hyvältä kameralta silleen, että Tässä tää mekanismikin vaikuttaa tosi niinku laadukkaat ja näin, että vaikuttaa hyvältä. Ja tosiaan tässä on hyvä puoli just tää näissä pokkari systeemeissä verrattuna tämmösiä just tää, että toi linssisuojus on tohon niinku sisään rakennettuna, että se on hyvä juttu, ja tää on tosiaan kyllä niin kompakti, että tää kyllä mahtuu meikällä kaikkiin taskuihin, että se on hyvä juttu. Mut joo, eiköhän se ollut siinä, mä puhun tästä lisää niin kuin myöhemmin sitten, mutta kiitos, että katsoitte.